Anni Keski-Simonen ja mä oon työmaainsinöörinä projektit Isabelassa ja Jätkäsaaressa ja rakennetaan 3 kerrostaloa satama-altaan viereen. Ahtela toimii projektinjohtoyrityksenä tässä hankkeessa. Projektinjohtoyrityksenä me seurataan työmaiden aikataulullista etenemistä, laadullista etenemistä ja kustannuksellista etenemistä ja edustetaan tilaajaa projekteissa. Rakennusala koko ajan digitalisoituu enemmän ja enemmän ja otetaan käyttöön erilaisia palveluita, joiden avulla pystytään esimerkiksi seuraamaan aikataulua, kustannusta, pystytään juurikin dokumentoimaan, eli se on ihan älyttömän iso etu. AI Foresight on monissa asioissa hirveän edelläkävijä. Siinä jos on joutunut kotoa käsin työskentelemään, niin pääsee seuraamaan työmaan kulkua reaaliajassa työmaakameran avulla, mitä on ollut tosi helppo käyttää myös puhelimella. Heidän kautta on saanut esimerkiksi TR-mittausta tilattua ja muuta tämmöistä, että ovat tosi joustavasti tehnyt. Ja silloin kun ei ole ollut mahdollista käydä itse työmaalla, niin sitten on saanut sitä kuvamateriaalia. Tavat, millä tavalla on kuvattu tuota työmaata, niin on tehostanut esimerkiksi aluesuunnittelua ja alueenhallintaa kokonaisuutena. Pystytään suoraan toimistosta käsin näkemään, että missä on raivattavaa tai missä tehdään muutoksia. Pystytään havainnollistamaan urakoitsijoille ja hankkeeseen osallistuville erilaisia asioita työmaasta, työmaan tilannetta tai kulkua. iForsight on vähemmän digitalisoituneelle työmaalle helppo lähestymistapa. Esimerkiksi kovinkaan moni työmaalla ei osaa itse lennättää droneja tai ei osaa itse käyttää näitä tämmöisiä työkaluja. Nyt ne on tuotu saman palvelun alle.